podiumille vastaanottamaan hopeaa. Hän on junioreiden maailmanmestari ja pronssimitalisti siltä tasolta. Oli MM:ssä 10 joukossa, siellä sijoitus 9, joten erinomaisen kova nimi. GP-finaali ei aivan nappiin mennyt, siellä vasta 5, mutta kova vastus oli niin Japanin kuin pohjoisamerikkalaisten luistelijoiden taholta. Mutta nyt jännittävät paikat. Adelina Sotnikova on valinnut musiikikseen Camille Saint-Saënsin musiikkia. Ja tuo koreografia on meille tuttu jo GP-kisoista. Mutta nyt sitten taistellaan tosissaan Euroopan mestaruudesta. Kolmoisluts kiertyy hieman ulos, eikä Adelina saa siihen kolmoistulppia perään, jonka oli suunnitellut. Kolmoisflippi sen sijaan. Oikein hyvä ja laadukas. Ja kolmoisritti siihen perään. Nämä ovat kyllä Adelinalla aivan omaa luokkaansa nämä vaikeusvariaatiot. Oikein hyvä kaksoisaksel kolmoistulppi yhdistelmä. Arvokas, ja olisikohan vielä ollut jo ohjelman toisella puoliskolla. Näin vähän arvelen, että se on mitoitettu juuri sinne toiselle puolelle, ja nyt hän vapautuu. Kyllä. Näytti ehkä se ensimmäinen kolmoislutsi virhe menevän jännityksen piikkiin, ja sitten tulee tämä harjoiteltu työ, joka näkyy sitten tässä rutiinissa. Kaksoisaksel. Kovassa kunnossa täytyy Venäjällä kyllä olla, jos mielii olympiapaikkaa, ja Adelina on siinä kyllä nyt kovaa kiinni. Hän on lyhyet-ohjelman jälkeen johdossa, mutta hyvin niukasti. Heti hänen perässään ovat maanaisensa Julia Lipnitska ja Karolina Kostner. Tässä Adelinan koreo-sarjaa, ja ihanasti saa tämän tunteen mukaan, kun on hyvin mennyt ohjelma, niin näitä on vapaa-ohjelmat silloin, kun se loppu on hyvin harjoiteltu ja
musiikkikin tukee sitä hyvin, niin tässä on lopputulos. Erittäin hyvä taistelu Sotnikovalta. Täytyy sanoa, että siinä alussa oli tuota mainitsemaasi jännitystä ja hän osaa ne asiat todella hyvin, mutta jännitys pilaa monta kertaa sitten sen herkän vaiheen siinä alussa. Se on niin kova paikka pitää se pää tiukkana ja tehdä vaan se rutiini siinä alussa eikä lähteä lentoon. Ja hän pystyi sitten palaamaan tuolle omalle perustasolleen aivan selkeästi ja sitten tuli se nautinto tässä lopussa. Eli aika hyvä draamankaari tähän saatiin. Todellakin nuo 3 kärkinimeä, jotka mainitsin siis. Johdossa oleva Sotnikova, Kostner ja Lipnitska ja toisessa järjestyksessä toki ovat 1,5 pisteen sisällä toisistaan. Nyt tämä vapaa-ohjelma ratkaisee täysin mestaruuden ja mitalit ja pronssista käydään kova kilpailu. Kyllä tuntui tuossa, kun Adelina meni alkuasentoon, niin ihan katsojanakin jännitti hänen puolestaan, mutta onneksi sai sen karistettua sitten ensimmäisen hypyn jälkeen. Ja kyllä vaikeutta löytyi paljon ja laatua ja sekä sitten pirueteissa vaikeita variaatioita, että varmasti erittäin arvokas ohjelma. Kyllä, ja näkee nuo alastulot tässä hidastuksessa aivan puhtaita puhtaalle kaarelle alastulevia. Ja tuossa ritissähän on pieni kiertymä, ehkä aavistuksen verran kiertynyt tuo alastulo, mutta kokonaisuutena kaikki nämä variaatiot, aivan ainutlaatuinen hänen oma piruettinsa, voi sanoa, tuota en ole nähnyt kyllä edes harjoituksissa kenenkään tekevän, niin kyllähän tässä, tämä oli tämä Key Point-ohjelmassa avainkohta, kun hän vapautui tuon kaksoisaksel kolmoistulpin jälkeen. Se oli hieno. Musiikkivalinta oli vaativa, mutta hän on luistelija, joka kykenee tällaisen musiikin tulkintaan aivan mainiosti. Todella nautittava kokonaisuus ja asu mitä upein tällaiseen musiikkiin mielestäni. On aivan selvää, että nämä pisteet vievät hänet tässä vaiheessa johtoon. Tällä hetkellä Jelena Glebova johdossa 155-71, mutta Sotnikova tulee nykäisemään kyllä tässä oikein kunnon kassapotin. Hiki tulee valmentajallekin vieressä. Wow, 200. Kauden ennätys, yli 200 pistettä, 202,36 on Sotnikovan saldo. Kyllä nyt hän lyö kyllä sellaiset kortit pöytään, että saa nähdä kuinka seuraavien luistelijoiden hermot pitävät